joukkorokotusten järjestäminen ja siinä niin kuin huomioitavista asioista ihan lyhyt pläjäys tässä seuraavaksi. Myös nämä joukkorokotukset on tietysti järjestettävä asianmukaisesti, niin kuin ihan mikä tahansa rokotustoiminta. Toimipisteen johto on vastuussa kaikkien rokotusten parissa työskentelevien rokotusosaamisen riittävyydestä ja sen kehittämisestä ja rokotusten asianmukaisesta järjestämisestä. Ja rokotustoiminnalle tulee aina olla nimettynä vastuulääkäri. Ja se rokotustoiminta tulee olla kuvattuna toimipisteen lääkehoidon suunnitelmassa. Hyvin suunniteltu toiminta ja siihen perehdytetty henkilökunta, myös varahenkilöt pitää olla nimettynä. Tämä on keskeistä. Siellä pitää olla ohjeistus ja vastuujaot selkeinä, asianmukaiset tilat rokottamiseen. Siellä pitää osata käsitellä niitä rokotteita oikein ja siitä rokotusturvallisuudesta tulee aina huolehtia ja rokotukset tulee kirjata oikein. Rokotteilla on aina oltava mahdollisuus konsultoida sitä rokotustoiminnasta vastaavaa lääkäriä. Rokotteille ja toiminnasta vastuussa olevalla lääkärillä on oltava ne ajantasaiset tiedot ja taidot, ja rokotustoimintaan osallistuvien tulee tietää perusasiat rokotteiden oikeasta käsittelystä. Rokotteen tulee osata ohjata sitä rokotettavaa tai hänen vanhempaansa itse siinä rokotustilanteessa, ja sitten rokotetulla tai hänen vanhemmalla tulee aina olla mahdollisuus ottaa yhteyttä rokotteen antaneeseen tahoon. Näin myös, että nämä pitää muistaa kertoa siellä joukkorokotustilanteissa, että mihin sitten otetaan yhteyttä, jos jotain esimerkiksi ilmenee rokottamisen jälkeen. Ja tämä rokotusturvallisuuden huomioiminen siinä kaikessa toiminnassa on kyllä ihan hirveän tärkeää. Pitää tuntea ne vasta-aiheet ja varatoimet siellä, mitä kunkin rokotteen osalta on. Yleensä nyt joukkorokotustoiminnasta, jos puhutaan, niin meillä se on käytössä katsoen esimerkiksi influenssarokotuksia. Sitten täytyy tietää tilanteet, mitkä ei estä sitä rokottamista. Ja sitten myös haittavaikutuksiin liittyvät asiat täytyy hallita. Hyvin pitkälle pääsee oikeasti sillä, että muistaa rokottamisen muistisäännöt. Ja sitten, että meillä on siellä meidän rokottamisen sivustolla myös nämä poikkeamat rokotusohjelmasta ohjeet, joiden avulla pärjää hyvin pitkälle. Sitten kannattaa muistaa semmoinen asia, että THL:n ohjeistukset voi poiketa valmisteyhteenvedosta. Sitten tietysti aina pitää muistaa, että rokotukset on vapaaehtoisia ja että terveydenhuollon ammattilainen tarjoaa tutkittuun tietoon perustuvaa tietoa. Ja kun me puhutaan tästä rokotusturvallisuusasiasta, niin vasta-aiheet ja varotoimet on aina pidettävä mielessä ja tarkistettava ennen rokotteen antamista. Välittömiin rokotusreaktioihin on aina varauduttava. Ja sitten rokotuksen jälkeen rokotettavaa on seurattava vähintään se 15 minuuttia. Henkilökunnan on tunnistettava erilaiset välittömät reaktiot ja osattava myös hoitaa ne. Sitten nämä selkeät ohjeet anafylaksien tunnistamisessa ja ensihoidossa sekä tarvittavat hoitovälineet tulee aina olla lähettyvillä. No kuka saa rokottaa? Tätä vähän sivuttiinkin Tanelin esityksessä. Eli tartuntatautiasetuksen mukaan rokotteen saa pistoksena antaa vain lääkäri. Ja lääkärivalvonnassa rokotteen saa antaa sit asianmukaisen koulutuksen saanut terveydenhoitaja, kätilö tai sairaanhoitaja. Näissä sairaanhoitajia tavallaan luetaan myös sitten sairaanhoitajana laillistetut ensihoitajat. Se lääkärivalvonta ei välttämättä siis tarkoita sitä konkreettista läsnäoloa siinä rokotushetkellä, mutta lääkäri on vastuussa siitä, että rokotteen on saanut sen asianmukaisen koulutuksen, rokotteen ammattitaito on ajantasalla ja käytettävissä on asianmukainen väline, että se paitsi siihen rokottamiseen, niin myös rokotusreaktioiden anafylaktisen reaktion hoitamiseen. No, rokotteen ammattitaidosta taas me on määritelty sitä ihan THL-rokottaminen sivustolla, mutta nyt on tehty tämmöinen iso työ 3 ammattikorkeakoulun ja THL:n rokotusohjelmayksikön yhteistyönä ja on luotu tämmöinen verkkopohjainen valtakunnallinen rokotusosaamisen koulutuskokonaisuus, joka on ihan 3 opintopisteen laajuinen. Se on luotu varta vasten yhtenäistämään terveydenhoitajien, sairaanhoitajien ja kätilöiden koulutusta. Ja tämä on siis ammattikorkeakouluissa. Siellä se perusteet 2 opintopisteen laajuinen opintojakso on tarkoitettu kaikille terveydenhoitajille, sairaanhoitajille ja kätilöille. Ja nimenomaan tämä on nyt työn alla, että tätä ajetaan sinne tutkintojohtavan koulutukseen. Ja tämmöinen syventäminen osio tästä rokotusosaamisen koulutuskokonaisuudesta on 1 opintopisteen laajuinen. Ja on tarkoitus, että terveydenhoitajat ja muut, jotka tarvitsevat tämmöistä syventävää tietoa rokottamiseen liittyen, niin kävisivät myös tämän opintojakson.
Ja molemmissa osioissa on tämmöiset niin sanotut valtakunnalliset tentit, jotka on osa tätä oppimisprosessia. Tämä rokotusosaamisen koulutuskokonaisuus soveltuu myös täydennyskoulutukseen ja teoreettisen osaamisen näytöksi jo kentällä työskenteleville. Ja täydennyskoulutustarjontaan se tulee Metropolia-ammattikorkeakouluun, Diakonia ja Turun ammattikorkeakouluun. Ja LOVE ei oikeasti varsinaisesti riitä silloin, kun puhutaan oikein todella tämmöisestä rokottajasta, joka toteuttaa kansallisen rokotusohjelman rokotuksia laajamittaisesti. Vielä muutama tämmöinen ohje joukkorokotusten järjestämiseen. Että siellä rokotustilassa tulisi tietysti olla mahdollisuus pestä kädet, pitäisi olla pöytää, mielellään kaksi tuolia, pritsi tai joku makutila helkästi pyörtyviä rokottamiseen. Jääkaappi tulisi olla joko rokotustilassa tai sen välittömässä läheisyydessä. Ja pitäisi olla tilaa rokotusvälineen säilyttämiseen, pitäisi olla laskutila rokotteiden käyttövalmiiksi saattamiseen ja tarpeisto käytettyjen välineiden asianmukaiseen hävittämiseen. Ja sitten vielä välineistö rokotusten kirjaamiseen ja puhelinavun hälyttämiseksi. Ja nyt, koska se on niin hirveän tärkeä se rokotusten kirjaaminen, kerrotaan tässä yhdellä slaidilla, että se on siis lakisääteistä. Myös joukkorokotustilanteissa on huolehdittava rokotusten kirjaamisesta. Aika usein näkee tämmöisiä järjestöjä, että on parityöskentelyä ja kirjataan saman tien potilaskertomukseen ne annetut rokotukset. Tai sitten on niin, että jälkikäteen rokotustilanteessa tehtyjen listojen avulla sitten myöhemmin viedään ne samat tiedot sinne potilaskertomuksiin. Ja siellä sitten täytyy muistaa ne oikeanlaiset kirjaamistavat ja merkinnät käynniksi, jotta sitten ne sitten tulisivat sinne avoilmoitiedon keruuseen mukaan. Ja se huolellinen kirjaaminen ja kattava tiedonsiirto tosiaan mahdollistaa sitten sen rokotustietojen tallentumisen sinne potilastietojen arkistoon ja valtakunnalliseen rokotusrekisteriin, ja tämä on todella keskeinen asia. Käytännöt kannattaa yrittää laittaa mahdollisimman toimiviksi, ja useimmiten hyvä tahto ja asenne vie pitkälle ja ratkaisee paljon erilaisia pieniä ongelmia. No, sitten vielä joukkorokotusten järjestämisessä, niin yhtä lailla siellä se kuljettaminen, säilyttäminen, hävittäminen ja rokotusten kirjaaminen tosiaan on hoidettava asianmukaisesti ja on huolehdittava siitä mielellään siitä riittävästä yksityisyyden suojasta ja totta kai ne rokotusturvallisuusasiat oli tärkeitä. Ensisijaisesti rokotukset tulisi järjestää tiloissa, joissa on jääkaappi rokotteiden säilyttämiseen. Jos siitä sitten poiketaan, niin rokotukset tulee järjestää niin, että rokotteiden säilytysaika kylmälaukussa pysyy mahdollisimman lyhyenä ja että rokotteet ei turhaan altistu sille lämmölle. Ja tuossa kertauksena vielä se kaikkien rokotteiden oikea kuljetus ja säilytyslämpötila, joka on ihan oleellista, että rokotteet säilyy mahdollisimman hyvänä. Koska se jokainen lämpöaltistuskerta jätti jälkensä siihen rokotteeseen ja se vaikutus ei korjaannu, vaikka ne olosuhteet korjaantuisivat. Ja jokainen on vastuussa myös joko rokotustilanteessa näistä rokotteiden oikeasta säilyttämisestä. Että jokainen, joka käsittelee niitä rokotteita. Jos niitä rokotteita kuljetetaan siis muualle tämmöiseen vaikka joko rokotuspisteeseen, niin siinä pitää olla oikeanlaiset välineet käytössä. Ja sitten koitetaan huolehtia siitä, että rokotteet palaa mahdollisimman pian asianmukaiseen säilytykseen. Ja kun me huolehditaan siitä rokotteen säilyvyydestä aina sen antohetken asti, niin oikeastaan tämmöinen kysymys, joka meillä aika usein rokotteen lähettämöön tulee, että kuinka kauan rokotteet säilyy huoneenlämmössä, niin se on oikeastaan ihan lähtökohtaisesti väärä. Että se perusperiaate oli, että rokotteet otetaan huoneenlämpöön vain kerran ja mielellään juuri ennen rokottamista. Sillä se väärä säilytys johti siihen väärään käsitykseen siitä suojasta. Joukkorokotukset tulisi siis ensisijaisesti järjestää tiloissa, joissa on rokotteen säilytykseen sopiva jääkaappi. Ja sitten siinä kuljetettaessa niitä rokotteita sinne joukkorokotuspisteeseen, niin pitää käyttää sitä kylmälaukkua. Sitten siellä kylmälaukussa pitää olla riittävästi jääkaapissa jäädytettyjä kylmävarajia. Ei kannata käyttää pakkasessa jäädytettyjä kylmävarajia, sillä silloin on aina se riski, että rokote siitä pakkasen varajan vierestä niin sanotusti niin jäätyy. Ja sitten sinne kylmälaukkuun kannattaa pakata oikeasti vain rokotetilaisuudessa tarvitsevan määrän, hyvin arvioida se määrä, mitä siellä tarvitsee. Ja tarvittaisiin vaikka huolehtia siitä, että on muutama eri kuljetuskerta päivän aikana, eli niitä rokotteita silloin mahdollisimman vähän aikaa säilytettäisiin ei niin hyvin. Ja
Sen lisäksi no, pitää huomioida tällaisia asioita, että jos sit käy näin, että joukkorokotuspisteessä ei ole jääkaappia, niin silloin on ehdottomasti säilytettävä ne rokotteet siellä kylmälaukussa. Et voi pitää rokotteita pöydällä huoneella myös sen verran, kuin ajattelee, että ihan seuraavien lähituntien aikana arvioi antavan. Jos sit rokotustilaisuuden päätyttyä rokotteita jää käyttämättä, niin merkitään jokaisen rokotepakkaukseen aika, jonka se on ollut huoneenlämmössä, ja siirretään sitten ne pakkaukset takaisin sinne kylmälaukkuun. Sitten palautetaan kylmälaukossa olleet ja sitten nämä huoneenlämmölle altistuneet merkityt rokotteet jääkaappiin mahdollisimman pian sen rokotustilaisuuden päätyttyä. Ja sitten asetetaan ne huoneenlämmössä olleet pakkaukset jääkaapin etuosaan niin, että tekemät merkinnät erottuu ja sitten käytetään nämä rokotteet seuraavalla kerralla aina ensimmäisenä pois. Et muistetaan, että ne ei ole ilmaisia ne rokotteet, vaikka ne olisi kansallisen rokotusohjelman rokotteina. Rokotetta on olla maksuttomia ja säilytysvirheet lisää kustannuksia. Ja jälleen kerrataan se, että ei saisi koskaan hävittää väärin säilytettyjä kansallisen rokotusohjelman rokotteita ennen kuin on soittanut sinne THL-rokotelähettämöön. Ja meillä on todella paljon ohjeita siellä ylipäätänsä käytännön ohjeet -osiosta. Meillä on ylipäätänsä kaikenlaisiin rokotustilanteisiin todella paljon ohjeita siellä. Et siihen kyllä lämpimästi suosittelisin teidän tutustuvan, mukaan lukien se rokottaminen askel askeleelta -osio, joka on todella iso osio siellä, mukaan lukien ihan rokotustekniikka-asiat. Ja sitten meillä on siellä sitä kirjaamista ja usein kysyttyä osiota ja rokotusaiheisia koulutusmateriaaleja myös tässä osiossa. Näin. Muistutan vielä, että meillä on siis suomenkielinen ja ruotsinkielinen sivusto olemassa. Meillä on tulossa sinne suomenkieliseen sivustoon vielä täydennystä, hyödyt ja haitat -osioon muun muassa. Ja meillähän aina se käännätystyö menee hivenen perässä sinne Evaction Sooner -sivustolle.